Arvoisa puhemies! Ensin totean edustaja Lindtmanille, että te hurskastelette täällä, että ei voida pitkää aikaa olla tässä tilanteessa. Muistutan teitä ensinnäkin siitä, että perussuomalaiset esittivät tätä lockdownia 12.3.2020 liittäen siihen tiukan rajakontrollin. Ei kelvannut, alkoi hybridihöpinä. Mutta mennäänpä tähän. Täytyy sanoa, että äsken ministeri Henriksson kertoi, että THL-luvut pääsivät yllättämään vaalien osalta, ja sen vuoksi päädyttiin siirtämiseen, mutta niinpä yllätti minutkin nämä luvut nimittäin. On niin, että tämä mallinnus, mikä on tässä paperissa, jolla haetaan liikkumisrajoituksia kansalaisille, nämä eroavat täysin niistä luvuista, mitkä ovat siinä vaalien siirrossa ollut niittäin. Jos osasta rajoituksia luovutaan, niin koko maassa olisi toukokuun puolessa välissä 1600 kappaletta tartuntoja. Miten voi olla mahdollista, että te tuotte eduskuntaan erilaisia esityksiä riippuen esityksestä eri luvuilla? Onko tämä, kuka johtaa ketä? Johtaako THL maata vai johdatteko te THL:ää? Edustaja Arhinmäki. Arvoisa rouva